Hyvät kansalaiset, tänään puhutaan radiopuhelimista ja radioviestinnän perusteista noin yleisestikin ja käydään pikaisesti läpi yleisimpiä radiopuhelimia ja sen sellaisia. Suomessa on radioamatööripuhelimia eli RIGejä, on VHF-taajuusalueen puhelimet eli Very High Frequency. Niitä on metsästykseen, elinkeinoon, ilmailukäyttöön ja merenkäyntiin. UHF-taajuusalueen puhelimet, eli Ultra High Frequency, joka muuten on myös huono Al Yankovic-elokuva. CB, eli Citizens Band, tunnetaan vanhasta LA-nimityksestä, sekä PMR 446, johon keskitytään tänään eniten, koska niitä on tässä muutama. Näitä oikeastaan käytännössä erottaa taajuus, modulaatio ja mahdollinen teho. Sitten se, tarviiko siihen radiolupaa tai radioamatööritutkintoa. Ja kaikki nämä toimii omalla taajuudella ja taajuusalueella. Suomessa viestintävirasto valvoo ja myöntää taajuuslupia, jos tarvii jotain erityisiä. Eli eri taajuusalueiden laitteet ei voi kommunikoida keskenään loogista, eikä niin myöskään häiritse toisiaan. Nämä häiritsee, koska näitä on näin paljon. Ne on kaikki tässä. Miten ne laitetaan? Joo. Mutta nämä ei siis häiritse varsinaisesti toisiaan, jos ollaan eri alueilla, olettaen tietysti, että ne menee kaikkien lupien ja säädösten mukaan. CB eli Citizens Band ja sitten PMR 446 on täysin lupavapaita, niitä voi käyttää, ei peritä lupamaksuja, ei tarvita mitään ihmeellistä. CB toimii taajuudella 27 MHz, teho on 4 wattia tai enemmän riippuen modulaatiosta. Ja PMR 446 oikeastaan kuuluu UHF-taajuusalueeseen, eli sinne Weird Al Yankovic-taajuuksille, eli ultrakorkeisiin taajuuksiin. Näiden taajuus, niin kuin nimikin ehkä kertoo, 446 MHz, mutta täysin lupavapaita. Niin, voi heittää. Jorpakkoon. Kukaan ei tule sanomaan mitään. CB-hän, eli LA-han, törmää enemmän autopuhelinkäytössä ja semmoisissa kiinteämmissä paikoissa, mutta niitä on myöskin käsipuhelimia sitä varten. Ja käydään läpi vähän teoriaa. Ymmärretään sitten helpommin, mistä on kyse. Antenniin löytyy tästä. Johdetaan virtaa. Löytyy täältä. Ja tämä sitten virta vaihtelee napasuuttaan nopeasti. Täällä mä en tee mitään hävytöntä merkkiä, mä vaan osoitan, että napasuus, mä en tee sitä enää. Tämä luo sähkömagneettista säteilyä, sitten tulee syöpä, mutta vielä mukavammin vastaanottavan laitteen antenni lukee tätä sähkömagneettista säteilyä, eli kantoaaltoa. Ja nämä sitten juttelee tällä tavalla toisin kuin kännykkä, joka ensin ottaa yhteyden mastoon, joka ottaa yhteyden toiseen mastoon, joka ottaa yhteyden toiseen mastoon, sitten tulee syöpä, ja sen jälkeen se menee taas toiseen mastoon, ja siitä sitten seuraavaan kännykkään, ja sitten jutellaan. Kantoaalto ei vielä itsessään sisällä mitään informaatiota, siis puhetta tai dataa, vaan se lisätään siihen kantoaaltoon muuttamalla sen modulaatiota. Ja se menee vähän matalammaksi ja korkeammaksi, nämä sitten tulkkaa sen informaatioksi tai tässä tapauksessa puheeksi. Okei, totta kai kuullakseen, mitä joku sanoo, halo, niin näiden täytyy olla samalla kanavalla. Eli jos tämä on ykköskanavalla, niin tämänkin täytyy olla ykköskanavalla tai ne puhuvat toistensa ohi. Loogista. Entä sitten, jos samalla kanavalla on enemmän käyttäjiä? Onko pakko kuunnella niitä kaikkia? Ihan pakko kuunnella kaikkia. Ei! Hienoa. Esimerkiksi näissä puhelimissa on näissä PMR446 tai PEMAReissa
älkää sekoittako siihen autoon, ne on kalliimpia. Ei nämäkään ole halpoja, mutta ei ne ole niin kalliita. Tai kai näitäkin on niin kalliita, en tiedä. Mutta näissä on myös alikanavia. Ja alikanavan idea on se, että puhelinta huijataan pysymään hiljaa. Eli ellei sitten joku käytä samaa alikanavaa. Eli jos tämä on vaikka kanavalla 1 ja alikanavalla 10, niin kanavalla 1 kaikki kuulee puheen, mutta minä kuulen puheen vaan, jos ne on alikanavalla 10. Alikanavat siis ei ole oikeita kanavia, vaan yhdellä kanavalla voi puhua yksi kerrallaan ja muut kuuntelee, vastaanottaa. Alikanavia on kahdenlaisia, on CTCSS ja DCS. DCS on digitaalinen ja CTCSS lisää matalan taajuusäänen, jolla kohinasalvan saa auki. Eli kokonaisuudessaan, jos tämä lähettää kanavalla 1 ja CTCSS aliäänillä 10, kantoaalto lisätään puheen modulaatiolla sekä alikanava, mikäli sellainen on. Tämä ottaa vastaan kanavaa 1. Lähetys on riittävän voimakas, kohinasalpa voisi avautua ja päästää kantoalusta erotetun äänen kovaääniseen, mutta ennen sitä kohinasalpa tarkistaa vaaditun alikanavan. Löytyy, puhe päästetään eteenpäin ja kaiuttimeen sitten tulee se ääni. Halo? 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 Paitsi ei nämä. Ne on rikki. Ja vaan tosiaan 1 voi puhua. Jos siellä lähettää samaan aikaan, niin paskanakki. Vastaanottajia voi tietysti olla lukuisia. Otetaan esimerkki. Mikroaaltouuni lämmittää sapuskan. Me nähdään mikroaaltouunin sisään, mutta mikroaallot ei pääse läpi meihin. Me voitetaan. Kantomatka, taajuus. Yleisin kysymys, mitä näihin radioihin tulee, on kantomatka. Eli toimintasäde. Siihen ei ole helppoa vastausta, mutta mihinpä nyt yleensä olisi. Me nähdään mikron sisään, koska näkyvän valon taajuus on todella huikea. Radioaallot ja näkyvä valo on kummatkin sähkömagneettista säteilyä. Syy, miksi radioaallot jäävät tuonne mikroon, on, että valolla on todella korkea taajuus. Korkeampi taajuus, lyhyempi aallonpituus. Lyhyet aallot pääsee pujahtamaan verkon läpi, kun taas mikroaallot, joilla on pidempi aallonpituus, eivät pääse läpi. Radioaallot läpäisee esteitä, taipuu esteiden ympäri, heijastuu ja jokaisella aallonpituudella ne toimii vähän eri tavalla. Ajatellaanpa, jos sun täytyisi liikkua kantaen 70 sentin keppiä pystyssä, joka kuvastaa aallonpituutta verrattuna siihen, että kantaisit 2,5 metristä keppiä. Mutta sitten taas toisaalta 70 sentin keppi, eli kantoaalto ei taivu niin hyvin esteiden taakse, taikka tunkeudu niin hyvin esteiden läpi kuin 2,5 metrinen keppi, eli kantoaalto. Tämä 70 sentin keppi kuvastaa UHF-aluetta, eli juurikin tätä. Jätetään nyt kepit, aallonpituudet, taajuudet, syövät, mikroaaltouunit, kaikki sikseen. Teho. Mitä enemmän sitä on, sitä pitempi kantama. Olisitko voinut arvata? Kantaman tuplaaminen vaatii 4 kertaa enemmän tehoa. Tehoa säätelee asetukset, joten siis lain asetukset, eivät laitteen asetukset, joten se nyt on, mitä saa. Näissä on 500 milliwatin eli puolen watin teho, eikä ulkoista antennia saa käyttää. Okei, mikä kantomatka nyt on? Näin. Mikä kantomatka nyt sitten voi olla? Rakennuksen sisällä 5 kerrosta tai alle 100 metriä, jotain 80 metriä. Ja tämä on siis kaikkein pahin mahdollinen skenaario. Paitsi jos zombit valtaa ja syö aivot. Sekin on aika paha. Kaupungissa 1,5–2 kilometriä. Melkein tasamaalla 3–4 kilometriä. Tasamaalla tai järvellä
10-12 kilometriä mäen laelta toiselle, jos on näköyhteys, vaikka jopa parisataa kilometriä, tai sitten näin paljon. Tääkin toimii. Eli siis tasamaalla se 10-12 kilometriä, mutta mäen päällä saattaa saada jopa parisataa kilometriä. Ja mistä johtuu tämä? Se johtuu maan kaarevuudesta. Paitsi jos kysyy tasamaateorian kannattajilta, sitten se on taikaa. Mutta lähdetään tieteestä. Maa kaartuu, ja koska nämä toimii 446 MHz taajuudella, ja nämä signaalit kaarru maan muotojen mukaan eikä heijastu ilmakehästä, niin tarvitaan näköyhteys. Ja mitä korkeammalla on, niin sitä pitemmällehän se on. CB, UHF ja VHF-laitteissa teho on se 4 wattia, eli teoreettisesti niissä on 4 kertaa suurempi läpäisyvoima kuin näihin pemareihin verrattuna. Kantaman tuplaaminen vaatii 4 kertaa enemmän tehoa. Tosin CB ja harrastus eli metsästys VHF-alue on häiriöalttiimpi matalamman taajuuden takia. Tietokoneet, muut sähkölaitteet, voimalinjat, kaikki sellaiset häiritsee. Suurin muuttuja, mitä kantamaan tulee, on antenni. CB, VHF ja UHF-laitteissa saa käyttää vaihdettavaa antennia tai ulkoista antennia. Antenni voidaan siirtää ylemmäs, talon katolle, auton katolle. Voidaan käyttää täysmittaisia 4. aallon piiska-antennia, suunta-antennia. Sitten päästään siihen mielenkiintoiseen asiaan, eli mitä tämmönen maksaa? Kaikki me tiedetään vastaus. Liikaa. Kaikkihan maksaa aina vähän liikaa, mutta nämä, eli MT800 ja MT975 Cobrat on edullisia, koska kameran toisella puolella on köyhä ja pihimies. Edullisia, mutta ei silti leluja. Ammattimallit maksaa 8 kertaa enemmän kuin yksi tällainen. Ammattimallit ovatkin sitten vesiroisketta ja pölyä sietäviä. Vahvaa tekoa ja toimii varmaan vasarankin korvikkeena hätätapauksessa, mikä on aina kivaa. Esimerkiksi Motorolalla, Midlandilla ja Cobralta löytyy näitä puhelinpareja, joita saa hintaharukalla 50–100 euroa. Halpahallista löytää halvemmalla, mutta se on sitten, mitä on, ne on sitten enemmän leluja. Jos sanoo snobi, joka ei halua käyttää halpoja puhelimia. Ammattimallit 200–300 euroa per puhelin. Ja välimaastoon tietysti mahtuu ties mitä. TTI:llä on 80 € hintaluokan vesiroiskeen kestävä malli. Joten mennäänpä kokeilemaan. Laitetaan kraanan alle. Mitä tapahtuu? Enemmän ja vähemmän lelumalleja, mitä pemareita voi löytää marketista, niitä voi löytää vaikka kodinkodikaupasta. Hinta voi olla ihan liian suuri. Sinua on varoitettu. MT800 löytyy ja siitä edullisesti alaspäin. Muuten näissä asioissa kannattaa kääntyä erikoisliikkeen pariin. Verkkokaupoista löytyy PMR 446-malleja, mutta maahantuojalla RXTX Tuote Oy Tampereella on usein kilpailukykyisin hinta, mitä tulee tällaisiin suunnilleen 100 € pareihin. Ostoispaikasta riippuen tämä tämmönen Cobran MT975 pari pöytälaturilla akkuineen maksaa alle 60, paikasta tietysti riippuen. Jos nyt innostuu, niin suositellaan näitä pikemminkin kuin näitä, vaikka nämä on peräti 10 halvemmat. Mutta näissä ei kyllä tule mukana korvanappeja, kuten esimerkiksi näissä, mutta sitten taas toisaalta korvanapit ei ole kalliita ja ominaisuudet ja toiminnot on suunnilleen samat, mutta tässä on 10-paikkainen muisti ja värinähälytys. Se on aina mukavaa. Radiopuhelimissa on omat akut, Pro-malleissa litium-ioni
muuten nikkelimetallihybridit, sormiakut, taikka mahdollisuus käyttää sormiparistoilla. Lataaminen käy ihan niin kuin kännykköjen kanssa. Laitetaan pistoke seinään. Otetaan varovasti sen kanssa, se on vähän edistynyttä. Mutta siinä on 2 semmoista piikkiä, niin laitetaan niihin 2 reikään. Ei kannata laittaa poikittain, koska sitten se vaan satuttaa itsensä, kun yrittää tunkea ja sitten jossain vaiheessa sormi jää väliin. Se ei ole yhtään hyvä. Tai sitten voi käyttää tällaista näppärää omaa laturia. Ne menee tähän. Näin. Näyttää vähän jäätelöiltä. Mun tekee millin jäätelöiltä. Näissä Cobrissa tuli omat AAAK, nikkelimetallihybridiakut. Muitakin sormiakkuja voi käyttää tai sitten ihan sormiparistoja. Näiden omat sormiakkut ovat siinä vekkulit, että niissä on miinuspäästä riisuttu kuorta pois. Joten muun malliset sormiakut pitää ladata irrottamalla puhelimesta ja ladata sitten omassa laturissaan. Demotaanpa hieman. Kummastakin näistä laitteista, mitä meillä on tässä, löytyy CTC, SS ja DCS-alikanavat. Löytyy Roger Peep. No niin, asia on piivi. Ja tämä on siis merkki siitä, että toinen on lopettanut lähetyksen ja sitten sopii sanoa jotain hävytöntä takaisin. Haloo? Oliko se joulupukki? Ei ollut. Hävytöntä. Nämä saa myös itkuhälytin tilaan, joka usein säädetään väärin. Idea siis on se, että toinen laite ei ollenkaan vastaanota, vaan pelkästään lähettää, ja se aktivoituu äänestä. Ja usein ihmiset ei osaa säätää niitä oikein, tulee jotain muuta liikennettä sinne ja sitten vauva herää, mikä on sille ihan oikein, mutta jotkut ei tykkää. Ja sitten ne ei tiedä sitä, että se lähettää 10-15 sekkaa kerralla. Sitten se on 10 sekuntia hiljaa ja sitten se taas lähettää. Joten se on silloin toimii ihan oikein. Se on ominaisuus, ei ongelma. Vaikka mitä teknologiaan tulee, niin kovin usein ominaisuus on ongelma. Call, eli hälytys, tilutilun lähettäminen. Vox-lähetys, eli siis se aktivoituu äänestä. Ei tarvitse käsiä. Paitsi kyllä mä nyt ehkä johonkin näitä vielä joskus tarviin, mutta en tähän. Se tietysti voisi skannata, eli käydään nopeasti läpi kanavia, löytyykö mitään. Sitten kun löytyy jotain, niin sitten skannaus loppuu ja se jää siihen. Kaksoiskuuntelu, eli dual watch. Eli voit seurata 2 eri kanavaa samaan aikaan. Ja sitten tässä voi avata kohinasalan. Koska sitä on niin mukava kuunnella. PMR 446 on 8 eri kanavaa. Kanava 8 on yleinen kutsukanava, eli jos haluaa löytää tuntemattomien juttuseuraksi, niin kiipeämäelle laittaa kanavan 8 ja sitten yleiskutsuhuutelu on se tapa. Eli puhutaan myös kusottamisesta, QSO-yhteen ottamisesta. Onko tämä nyt se QSO? Haloo, QSO? Sinun he kuulee. Mä etin QSOt. Onko se QSO kotona? Ei ole. Tämä on Pertti. Pertti parantaa. Saako toivoa biisiä? No ette varmana saa. Hävytöntä. Taas kerran. Eli älkää laittako itkuhälytintä kanavalle 8. Ihmiset ei tykkää. Ykköskanava on jotenkin mielestä lasten kanava pikkuagenteille, joten hyi pois sellaiset, vaihdetaan äkkiä. Nyt olemme kanavalla 2, koska minä en ainakaan halua. Ja siitä etiketistä. Kukaan ei omista mitään tiettyä kanavaa, mutta on huonoa etikettiä tyhmäillä kanavalla 8, eli kutsukanavalla.
Halo? Mä tyhmäilen. Näin ei tehdä. Eli itkuhälyttimet, perheen pikkuagentit johonkin muulle kuin kanavalle 8. Ja toivottavasti on selvää, että jos raksamiehet on vaikka kanavalla 5, niin sitten semmoiset huvitteluviestit voisi laittaa jonnekin muualle kanavalle, vaikka sille kanava 1. Toisin sanoen, jos olet idiootti, kanava 1. Jos haluat juttu seuraa, kanava 8. Jos olet raksamies, kanava 5. Ja jos olet minä, kanava 2. Mä omistan sen nyt. Kukaan muu ei saa käyttää sitä. Mulla ei edes ole tällaista laitetta. PMR 446 on täysin lupa- ja tutkintovapaa, eli etikettikin on ihan vapaa, joten minkä ihmeen takia te katsotte tätä? Tehkää mitä haluatte. Mutta tietysti on kohteliasta käyttää sellaista yleistä sanastoa, kunnon radiokutsuja. Se on ihan mukava tietää, kuka siellä kutsuu. Jos vaikka se olisi joulupukki. Tiedä vaikka. Kohtelias tapa mäkikusoilla, eli siis yleiskutsulla jossain, voisi mennä seuraavasti. Painetaan tangentti, eli PTT, push to talk -nappia. Se on se tämä hauskin nappi tässä. Ja sitten odotetaan pieni hetki. Kerron myöhemmin miksi. Sinuhe yleiskutsu, halo. Sinuhe, täällä Zog. Hyvin kuuluu. Anteeksi, kuka mikä, Se menee Zulu Oscar Golf, eli Zog. Käytetään NATO-naakkosia, koska ei se taju muuten mistään mitään. Tuossa alussa on pieni viive. Sekin on ominaisuus, ei vika. Niin sanoo kaikki, jotka ei ole kaikkea bugeja saanut korjattua, mutta niin se on. Eli jos kaveri ohjaa nostokurkea ja siinä on taakka ja maasta käsin joku huutaa radiopuhelimeen, älä laske, niin nosturiin kuuluu laske. Ja sittenhän alkaa hauskat jutut. Niin kuin Monty Python sanoi, with hilarious consequences. Eli aina paina, pieni tauko, sitten puhutaan. Saanko mä nyt puhua? Affirmative. Eli jos ajetaan autoletkassa, niin keskustelu voi olla vapaata naapuriautoon. Seuraavassa sitten käännytään. Joko alkaa olla nälkä, mennäänkö syömään eväitä? No ei! Mutta tuossa vasemmalla on se paikka, mistä mä puhuin. No niinpäs näkyy. Messuilla ja tapahtumissa ihan näppäriä, kun voi saada kiinni yhden tai useamman. Ja jauha kakkaa siitä, mitä on käynyt missäkin kojulla tekemässä. Ja kysellä joko olisi eväspussi. Eli siis pervoa edelleenkin. Ja ulkomailla tulee pikkasen halvemmaksi pitää yhteyttä Euroopan reissulla kuin kännykällä. Näillä PMR 446 radiopuhelimilla saa käyttää kaikissa Euroopan maissa. Epic winning! PMR 446 puhelinten ei siis tarvi olla samanmerkkisiä, ei samanmallisia. Ne kaikki juttelee toistensa kanssa, koska ne on samaa standardia, kunhan vaan kaikki on samalla kanavalla ja samalla alikanavalla. Elikkä tällaiset on radiopuhelimet meillä tällä kertaa. Seuraavaksi sää ja urheilu. Lähinnä siinä on just siinä se... Tässä kyllä puhutaan kauheasti tuosta mikrosta. Sä voit käyttää, koska se on hyvä esimerkki, että se, kun se valo tulee sieltä läpi, sieltä mikrosta, sieltä verkon takaa. Mitä? Sä näet sen ruuan sieltä mikrosta, kun se pyörii. Mutta sitä ei näe sitä... Kun ne radioaaltot, tai siis ne mikroaallot, anteeksi. Onhan nekin radioaaltoja. Niin voi olla, mutta täytyy katsoa, että voi olla, että heitäks me sit siihen väliin päälle jotain esitysgrafiikkaa. Se neon katti. Kuuluu hemmikin. Mielenkiintoista nähdä, mikä on tämän vuoden Assembly-hitti. Kun oli 2 kilon siika ja sitten oli toi.
Olkaa hyvä. Ei nyt noin hyvä tarvi olla.